Ja sitten jos puhutaan tämmösen joen arvosta esimerkiksi matkailuvalttina, tälläkin joella, jos oletetaan, että ne kalakannat saataisiin elvytettyä, vaikka luontainen taimenkanta saataisiin elvytettyä oikeasti elinvoimaiselle tasolle, niin näin lähellä pääkaupunkiseutua, näin hieno pienimuotoinen joki, jossa on paljon vaihtelevaa koskipätkää ja muuta, niin ihan jo sen niin kuin virkistysarvo paikallisille ja pääkaupunkiseudunkin asukkaille olisi valtavan iso. Puhumattakaan siitä, mitä kaikkea niin kuin matkailun parissa, elämysmatkailun, virkistysmatkailun, kalastusmatkailun parissa, mitä kaikkea potentiaalia sieltä löytyisi. Mutta ensin ne kalat pitää saada takaisin tähän jokeen. Ensin pitää varmistaa, että ne on taas elinvoimaisella tasolla ne kalakannat, semmoisella tasolla, että niitä oikeasti voi kestävästi kalastaa. Ja vasta sen jälkeen voidaan alkaa miettiä tämmöisiä asioita. Mutta se, minkälainen arvo tämmöiselläkin kohteella, jos kalakannat voisi hyvin, olisi sekä tälle paikalliselle väestölle, tämän joen valuma-alueen parissa elävälle ja asuvalle porukalle, että sitten myöskin niin kuin ympäröivien isompien kaupunkien väestölle, niin se arvo olisi aivan huikea.